Tervehdys, se on Rike tässä taas. Just oli Simpele 29 kilometriä. Jostain syystä niin tuli tänään lähdettyä tänne Etelä-Karjalan puolelle, tai itse asiassa matkan päämäärätkin on kyllä selvillä. Lähdettiin hetken mielijohteesta käymään Parikkalassa. Siellä on jonkinnäköinen patsasmuseo, mistä mä en tiedä kyllä yhtään mitään, mutta se selvinnee minkälaisia patsaita siellä on, mutta jos nyt kommentoisi tätä Toyota Yaris Active Hybrid Plus, ei kun joku semmonen, niin on tää nyt ihan silleen, keskikulutus on tällä hetkellä, kun lähettiin, niin se oli 3,5, vaan ehkä vähän painanut kaasua, niin nyt se on 4,4. Kuitenkin mun Bemarissa ei koskaan pääse edes maantiajossa, varmaan alle 7. Niin ihan taloudellinen, mutta onhan tää vähän tämmönen, tää nykyään auto tämmöstä vähän ehkä muovista, ja tässä on näitä hallintalaitteita tai näitä nappeja hirveästi. Tähän vaatisi jonkun varmaan avaruus, tuon avaruuslentäjän lupakirja ja kaikkea. Tuolla on CHG ja ECO PVR. Pitäisi tutustua, sitten mä laitan aina vahingossa, kun mä oon tottunut, että on PRND, niin sitten mä laitan aina vahingossa tuonne B. Mä en tiedä, onko se niinku B niinku banaani vai mitä se tarkoittaa. Onhan mulla toki ollut näitä uusia autoja itselläänkin, tai uudehkoja, ne pari Volsua, mutta minusta ne oli ehkä vähän, niin se oli vähemmän nappeita, sitten mä muistan väärin. Anyway, nyt lopetetaan tää kohta, ollaan siellä Parikkalassa, niin katsotaan sen patsaspuistosta lisää. Morjesta! No niin, nyt ollaan täällä Parikkalassa. Mennään kattoo niitä patsaita. Ei mitään. Katellaan kohta. Siinä se ratsastaa tommosella, onko se aasi vai ei kun kameli. Kameli. Eli me ollaan nyt siis Parikkalan patsaspuistossa, joka on taiteilija Veijo Rönkkösen perustama tämmönen puutarhamainen miljöö, mikä on täynnä hänen tekemiä patsaita. Ihan sinänsä, vaikka en ole mikään taideihminen, niin ihan viihdyttävä kokonaisuus kyllä. Sijaitsee Kutostien varrella vähän Simpele ja Parikkalan välissä. Tommosessa asennossa itsekin kyllä tykkään venytellä, että se on ihan jees, että venyttely tekee hyvää. Muistakaa venytellä, kun käytte lenkillä, että se on asiaan kuuluvaa kyllä. Toi on tietysti ihan hyvä kuvaus, miten suomalaiselle miehelle voi tapahtua, jos ottaa liikaa simaa, niin sitä voi päätyä halailemaan puita. En siis myönnä, että itselläni olisi tämmöistä kokemusta housut jalassa puiden halaamisesta, mutta kuitenkin. Morjesta! Näillä tyypeillä saattaa olla
suussaan muun muassa oikeat tekohampaat, kaikkea yksityiskohtia, timantteja ja semmosia. Ihan mielenkiintoinen paikka kyllä tämä. Täällähän kun ollaan Parikkala Simpele-sektorilla, niin ollaan hyvin lähellä Venäjän rajaa, että rajavyöhykkeeseen ei ole pitkä matka tästä, tämmönen kyltti tässä. Mutta ihan mielenkiintoinen kohde, että sanon nyt suoraan, että kyllä BMW-museo oli mielenkiintoisempi, mutta kyllä se kannattaa välillä käydä tämmöisissä paikoissa, jotka ei välttämättä ole etukäteen itselle ehkä kovin mieluisia, mutta ihan mielenkiintoinen. Ihan, että kyllä kannatti lähteä ja Suomen matkailu avartaa aina. Niin otetaan tuosta jädet ja lähdetään sitten takas tuonne Kouvolaan. Joo, se jäätelö vaihtuikin aitoon lettuun. Arvostellaan nyt. Nää ei oo mitkään lettukestit, mutta syödään lettua nyt kuitenkin. Lettu maistuu aina 5/5. Kiitos. Tere tulemast viihtymään 5 tähden hotelliin, Hotel Laatokan Portti. Mielenkiintoisia reittivalintoja täällä. Meidän pitäis, me ollaan menossa Kouvolaan ja Toippi mukaan pitäis mennä jonnekin Hevonkuuseen. No, ei kai siinä. Hyvä toi. Ja nyt se on taas. Mielkiit. No niin, nyt ollaan täällä Luumäen Taavetissa. Ja tuolla on Suomen paras leipomo, Satun Makiat, kannattaa käydä siellä. Siellä on ihan helkutin hyvää leivonnaista, suolasta makeeta. Ja sitten siellä on hyvä toi noutopöytä ja hyvät hinnat ja hyvä palvelu. Ja ihan hito hyvää tuolta, jos me asuisin tässä lähempänä, niin kävisin jatkuvasti. Mutta se on täällä tosiaan, me ollaan nyt lähellä siis Luumäen kuntakeskusta, eli Taavetti, ja tästä on muutama kilsa käsittääkseni. Mutta ja löytyy myös gluteenitonta ja vegaanista. Ja joo, niin siellä oli kyllä, on ollut pitkäaikainen suosikki jo, hyvin pitkään. Varmaan ekaa kertaa joskus 10 vuotta sitten käynyt, niin aina ollut hyvä. Ja ainakin kerran, ellei 2 on syönyt lounaan siitä noutopöydästä, niin on hyvää ja fressiä. Muista miten ruokaa on. Täällä edetään vakkarilla. Vakkarilla täällä on. Mä löysin tästä vakkari. Tää on adaptiivinen vakkari ennen pitkä aikaa. Sen mun bolsussa, tiksussa ja T-crossissa oli adaptiivinen vakkari. Se on kyllä yksi parhaista lisävarusteista heittämättä, mitä tämmöisissä autoissa voi olla. I love this. Että 4,3 vähän on laskenut keskikulutus. On ajanut koko matkan Parikkalasta pelkällä vakkarilla. En ole koskenut polkimaan ensinkään. Mutta kohta Kouvolassa.